Donateraat menee perille. Todellakin vittu. Päärynä! Vittu metsä on vittu pyreis, suvuis, vittu kaikes vittu. Joo, mä maksan tällä mobiilillä. Mobile ei käy. Ai ei, mut eiks tossa? Oi tervehdys jälleen kerran kaikille, se olisi Jussu täällä taas. Tänään me puhutaan eräästä Suomituben valopilkosta, eli Ensoresta. Mutta ihan ensimmäisenä käydään taas läpi nää superkiitokset. Niilo 22:lla on jo 100K. Onnittelut Niilolle. Mä yritin tuosta Opperoskusta tehdä joskus videon, mut en mä löytänyt siitä mitään, mistä olisi tehnyt videon, mutta ehkä yhteisvideo tulee, saa nähdä. Mikä äijä se ees on? Pitäis ehdottomasti olla se Sigma Balls X Lassi Coolman video, pitää soitella Sigmalle. Kiitos J. Walterille, ihan helvetin kova äijä. Kiitos vaan 2 eurosta. Pitää kattoo, jos Maketsista saisi jotain videoustia. Jouko on tässä juuri tajunnut, että aika liikkuu eteenpäin. ES käydään koppaamassa. Hyvä, että tykkäsit. Kyllä mä sanoisin, että kebab ranskalaisilla ehdottomasti, mut se riippuu kebulasta, että onks niillä hyvät ranut vai ei. Ah, ES! Juu, ES ja muumitikkareita, metsihän ei mitään muuta ostakkaa. Ei oo deisilehmää tällä kertaa, mutta tässä voi olla se lammas. Mä lopetin noin meemivideot, kun kukaan ei lähettänyt viimeksi meemejä, kun mä pyysin niitä, mut pitäskö ne tuoda takaisin? Kiitos, Pepi. Hyvä pyre, ehdottomasti. Jään näin ennen kuin mennään tähän itse videoon. Mä kävin katsomassa tota Ensoren kanavaa totta kai, että saa niinku materiaalia tälle videolle ja viimeisin video jostain viikon takaa, missä se sanoi, että se on nyt niinku selvinpäin, se vaikuttaa tosi selvältä ja järkevältä. Mieti, mitä tää uusi vastuu eteen. Varmaan kaikkea hyvää. Käyn töissä ja saamaan asunnon. En ole varmaan ikinä nähnyt sitä noin normaalin olosena. Mä oikeesti toivon, että Ensore pystyy olemaan selvinpäin. Se tuolla puhuu, että se haluaisi mennä töihin JNE ja aloittaa normaalin elävän, niin oikeesti käykää kaikki siellä Ensoren kanavalla, jos yhtään kiinnostaa jättämässä vaikka tilausta ja tykkäystä. Ja toivotaan, että äijä pärjäilee oikeesti. Klikkaa banneri ja nyt tilaa tää mun kanava. Klikkaa banneri ja tilatkaa mun YouTube-kanava nyt alas. Se olisi hyvä, että tähänkin tarinaan saatais niin sanotusti onnellinen lopetus. No mutta, kuka on Ensore? Ensore on tämmönen toivottavasti ex-nisti, joka pitää tämmösiä live-striimejä, missä, no, siellä vähän tapahtuu mitä tapahtuu. Mikä vittu toi on vittu? Kattokaa ton vittu matohiuksia, saatana. Vittu mikä matopoika, saatana. Siellä on esimerkiksi varastettu tupakkaa livessä, mikä on muuten helvetin kova meta. Kannattaa niinku live-striimaa kaikki rikokset, mitä te teette. Et se päättyy hyvin Milan Chaffillekin, niin kannattaa testaa. Joo, mä maksan tällä mobiilipäivällä. Mobilepay ei käy. Ai ei, mut eiks tossa koodi? Oi vittu! Sen siitä saa, kun teidän kaupassa ei voi maksaa mobiilepeillä. Ja vittu mä rakastan tuota, kun se lähtee juokseen karkuun, niin sieltä tulee myyjältä vaan suomalaisin reaktio siihen, että se on rullattu. Oi vittu! Voi vittu! Mä oon vittu mikä mies. Tää ja on oikeesti aivan helvetin supliikki. Sieltä tulee ihan mitä sattuu sieltä suusta. Kuten esimerkiksi tämä tilanne, johon moni suomalainen voi samaistua. Tiedätkö, kaikki on silleen aina silleen, että sulla on rahaa, sulla on rahaa. Mut oikeesti mulla ei oo vittu penniikään ja vittu mua vituttaa. Mä myös vakaasti uskon, että Ensore on kuolematon. Katsokaa vaikka tätä seuraavaa klippiä. Katsokaa, mä kuolen. Melkein kuoli! Wuhuu! Vaka! Äijä ei vittu oikeesti kiinnostanut toi junatiellä ollenkaan. Mutta tässä on teille oikein opettavainen ja kaunis tarina. Tässä mä aloitin tämän mammojen nussimisen jo 14-vuotiaana, ikävä kyllä. 20 nainen, se oli äiti. Niin vittu, se äiti vittu imi, tiedätkö mun munaa, silloin kun se lapsi oli siinä vessa oven takana. Mami! Oikeesti siis tää äijä on vuosituhannen milfkuntteri. Ja kaiken lisäksi, voidaanko me ruveta kutsuun tätä hattua sekakäyttökypäräksi? Te ymmärrätkää, kuinka iso valta mulla niinku äitien kanssa tehdä
harrastaa seksiä. Ensore. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Tää toinen äiti viime kesänä, niin sillä ei ollut hampaita. Sillä äitillä ei ollut hampaita. Niin vittu, se oli ihan vittu paska ottaa suihin, kun sillä ei ollut hampaita. Eikö se ole mukava pitkästä aikaa päästä vähän... Te äidit vittu, jolla ei ole hampaita, niin mitä helvettiä te imette mun munaa, jos te ette osaa imeä munaa edes? Niin vittu! Ootko sä mutsi, jolla ei oo hampaita? Älä ime munaa! Loppuu välittömästi! Te saatatte muistaa pyrosinikaalilla tyyliin, tai ehkä liifillä, tai ehkä kummallakin oli semmonen video, missä oli semmonen äijä, joka niinku pani mummoja, se oli niinku se juttu. Se tosi kovasti hypetti sitä, että miten hyvältä tuntuu, kun joku, jolla ei oo hampaita, imee munaa. Et me tarvittais nyt jotain niinku statseja tai jotain niinku tilastoja asiasta. Kuitenkin, tää seuraava äijä ei liity Ensoreen mitenkään, ei yhtään. Mä vaan halusin oikeesti pistää tän johonkin, koska tää on ihan helvetin hyvä. Kuunnelkaa. Australialaista pekonia Suomessa 40 euroa kilohinta. Mulla on 2 kiloa tässä. Tää lähtee 10 euroa sille, kuka tulee hakemaan tää rautatietorilta. Pidetään hauskaa, moikka. Te saatatte miettiä, että Jusu, mä oon nähnyt jo ton klipin. Mitä hauskaa tossa on? Kaikki on nähnyt australialaista pekoniaäijän. Se on vaan joku nipa, joka myy jotain pekonia, mitä se varasti kaupasta. No, okei, te ootte saattanut nähdä ton. Mut tiedättekö mitä tulee, kun me pistetään klassinen bensonarina tekoälyyn ja me luodaan palvelija Narkington. Joo, siis tervetuloa kotiin, hyvä herra. Tässä olisi nyt semisiisti sviitti teille. Ja vieraallenne ei muuta kuin kauniita unia kutsukaa. Jos tarvitte jotain, moi moi. Herra Narkington toivottaa teidät tervetulleeksi kotiin. Iltaa vaan, hyvä herra. Hovimestari Narkington valmistaa teille herkkuaterian. Tarjolla australialaista pekoni Oltermanil ja suolatikuilla. Jälki ruuaks ois Narkinsonin kiusaust eli Kodesan kompi temestoil. Eli bon vapetit vaan, hyvä herra. Herra Narkington myös antaa teille kyydin. Tässä ois herra kävi keikkaa, tän just aamulle ei oo kuuma viel ku jonkun vittu mummon auto, et kai täl parit rundit heittää. Mut käykää vaan istumaan herra, sori muute, ettei oo mankaa enää, oli kato aito filis mankka kajari niin. Kävi nopee vaihtaa se näihin lyrikoihin, voin vaik sit laula tai räppää tai jotakin, mut menää. Nyt se sun bussäätö ois kohta tos pari kilsa pääs, okei. Okay. Siis vittu, me ollaan naurettu tulla oikeesti. Joo, tän auton ei pitäis olla vielä kuuma, et joltain mummalt mä ton äsken varastin, mut... Joo, sori tosiaan, ettei oo tota mankkaa, kun se oli aito Felix mankkakajari, niin piti käydä viemään. Ihan vittu hyvä. Ja sitten meillä on myös puutarhuri Narkington leikkaamassa puskia. Siis tota, sori vaan herra, meikä ollu nyt 5 päivää samoilla silmillä. Vitu kolaa meta, miksi konsui promolappu? Muhiksen kräkle budi, et tuli pikku mokaa, kun pyysit trimmaa puskat, niin ei aivan tajunnut näis myyryis, mitä herra meinas. Mut hei broidi, näit sattuu vitun nöyrät, anteeks pyynnöt, okei mo. Vain viisaimmat ihmiset pystyy tietämään, mitä puskia Narkington luuli tulevansa trimmaamaan. Se oli se sana kyllä, vittu mä en oo kauhean hyvä näissä sanoissa, en oo kauhean hyvä tässä puhumisessa, vittu. Okei, mutta palataan Ensoreen. Tässä on klippi, missä Ensore haetaan sen himasta poliisin toimesta, syystä tai toisesta. Niitä nyt syitä varmasti on monia. Laittaa neuvut sinne. No anna nyt olla sinne. Nyt se puhelin pois. Saanko mä polttaa tukakaraa? Et saa kuuloo. Mä en itse ihmetyttää tää, että nää tulee pidettään tämmösen niinkun ihan norminiparin niinku. Luulis, että tää on poliisille peruspäivää, mut noilla on oikeesti ihan kunnon varusteet. Siellä kuuluu koira taustalla, niin niillä on varmaan niinku koira mukana. Niillä on toiset kunnon riot shieldit ja vitun, en tiedä mikä, onks toi joku sarjatuliase, mut joku ihan kunnon konekivääri. En tiedä, onks se konekivääri. Älkää nyt, joku tulee servaan, mut iso pyssy se on ja se sanoo piu piu kovempaa kuin pistooli. Niin. Hama runkari, blä. Ensore tuntuu tekevän niin, että tiedättekö te, kun teillä on niitä niinku ajatuksia teidän päässä koko ajan, niin sit se vaan sanoo ne kaikki ääneen. Et esimerkiksi tässä videossa se vaan on kaupassa ja sit se niinku ääneen vittuilee jollekin vartijalle siellä. No sairat, ne on pentuun, ne käyttäytyy kun, tiedätkö aikuiset, ne on pentuun, tiedätkö, kattokaa nyt toi vartija, kaupassa, mitä vittu, nestä ne on töissä jossain, ne on oikeesti ruokakaupassa jotain lässyttämässä,
Toi! Toi sanoi jotain, että se on kuulemma tekee töitä. Mut oikeesti. Se palkkaa kuulemma noi pullot. Mietitään oikeesti mistään mitään enää. Nää on rikollisia, rikollisia! Mutta eiköhän meidän Ensore-hetket ollut nyt tässä. Tää oli tämmönen ihana, mieltä lämmittävä nistijakso. Ja mä haluisin vielä niinku toivottaa Ensorelle oikeesti niinku hyvää onnea selvinpäin olemiseen. Toivottavasti äijä niinku onnistuu ja hommat lähtee kulaamaan tosta. Seuraava video varmaan kertoo sitten siitä, mitä pottukoiralle kävi siellä ulkomailla, mitä tapahtui. Mä itse meinaan tossa just kattelin noita klippejä, siellä oli pottu tota... Täällähän on pillu näkyvissä ja tissit. No pottu pääsi bänneille, en mä sitä avaa sen enempää. Kuitenkin, tykätkää jos tykätytyttää, tilatkaa jos tilatututtaa ja... Näin, eikö me tavata seuraavassa videossa.